Moi, mä oon Vili. Tai sillikseksikin mua kutsutaan. Te varmaan ihmettelette, minkä takia mä en oo tällä hetkellä animoitu. No, mä halusin sanoa teille sellaista asiaa, että... Mä oon saanut tarpeekseni. Mä oon saanut tarpeekseni kotona kököttämisestä. Mä oon saanut tarpeekseni siitä, että... Mä en elä. Mä käytän mun kaiket päivät siihen, että mä työstän mun projekteja. Siihen, että mä teen animaatioita. Ja ei, mä en nyt aio itkeä teille siitä, miten kauan animaatio tekemisessä kestää. Mä uskon, että te ootte sen verran älykkäitä, että te ymmärrätte jo, että se on erittäin aikaa vievää hommaa. Homma on vaan niin, että mun elämä kärsii siitä, että mä teen päivätyökseni animaatiota ja mä teen harrastukseni animaatiota. Ja ei, YouTube ei ole mun päivätyö, YouTube on mun harrastus. Mutta mä en voi pitää tätä yllä, mä en voi jatkaa näin, koska mun ihmissuhteet kärsii tästä. Mun elämä kärsii tästä. Mä haluan käydä paikoissa. Mä haluan elää. Mä en näe perhettäni tarpeeksi. Mä en näe mun mielestä mun kavereita tarpeeksi. Mulle läheiset ihmiset alkaa pikkuhiljaa katomaan mun elämästä, koska mä en saa mun paskaani kasaan. Koska mä kuvittelen, että mulla ei ole aikaa niille, vaikka mulla olisi. Mä oon vaan päättänyt käyttää kaiken aikani YouTubeen. Mä en aio lopettaa tupettamista. Te varmaan mietitte, mitä tää tarkoittaa mun kanavalle. Mä aion muuttaa tyyliä pikkasen. Mä en tuu enää tekemään niin paljon animaatiota, vaikka kylläkin animaatio tulee aina olemaan työkalu, jota mä tuun käyttämään, koska mä olen animaattori. Mä rakastan animaatiota. Animaatiota tulee vaan olemaan paljon harvemmin tällä kanavalla. Mä teen sitä aina silloin, kun mulla on aikaa ja jaksamista. Mä tuun nyt varmaan paljon enemmän käyttämään mun videoissa ihan vaan kameraa, koska se on aina paljon nopeampaa painaa vaan nappia ja kuvata asioita. Lisäksi mun mielestä kameralla kuvattu materiaali on aina paljon aidompaa. Ja tää myös tukee sitä mun ajatusta siitä, että mä haluan tehdä asioita, mä haluan mennä paikkoihin. Mä haluan tehdä videoita niistä seikkailuista, joihin mä tuun menemään. Mä en vaan halua kököttää kotona painelemassa tietokoneen nappeja piirtelemässä hassuja hahmoja ruudulle. Mä en tiedä, mitä tää tarkoittaa antinormaalille. Mä haluan tehdä sen. Mutta mä en vaan oikeasti rehellisesti osaa sanoa, mitä mä tässä vaiheessa teen sen kanssa. Ehkä mä teen sen vaan todella hitaasti ja jaksoja tulee parin vuoden välein, jos silloinkaan. Mä en voi luvata mitään. Mitä tämä tarkoittaa sillis selittää videoille? Hyvin todennäköisesti just tätä, mitä te näette tällä hetkellä. Mä meen vaan greenscreenin eteen. Eikö muuten green screen? Mä pystyn pistämään mitä vaan tähän. Ja kyllä mä ymmärrän mun sillis selittää videoissa se charmi on tullut siitä, että se on animoitu hahmo joka puhuu. Se vaan että mä en aio enää tehdä tällaisia kompromisseja, että mä pilaan mun elämän ja ihmissuhteet sillä, että mä teen hassuja videoita internettiin. Mä oon silti sama vanha sillis. Mulla on silti samat vanhat paskat jutut. Et sitä ei tarvitse pelätä. Periaatteessa vaan se ulkokuori tulee muuttumaan. Mitä tää tarkoittaa sitä videoille? Hyvin todennäköisesti lisää nukkeja. Mulla on ne nuket nyt valmiiksi olemassa. Mitse mä käyttäis niitä? Toki mä haluan tehdä myös erilaisilla tyyleillä aina silloin kun mulla on aikaa. Mulla on itse asiassa vahat ostettuna valmiiksi vahaanimaatio varten. <laughs> Mutta sama juttu. Mä en pysty lupaamaan mitään miten usein niitä tulee tulemaan. Sen mä voin luvata että niitä tulee. Tämä muutos tarkoittaa myös sitä että mä tuun poistamaan mun kaikki muut kanavat. Mä tuun poistamaan kanavan nimeltä Sillysillis, joka on siis mun englanninkielinen kanava. Ja mä tuun poistamaan kanavan nimeltä Sillis2, joka oli ennen nimellä Pelimies Sillis. Ja kyllä mä oon nyt hiljattain uudelleen nimennyt se just siinä toivossa, että mä voisin optimoida aikaani niin, että mä teen mun pelikanavasta sellaisen yleisen alttikanavan, mutta ilmeisesti sekään ei toimi. Mä en pysty sovittaa sitä mun aikatauluuni. Mun täytyy tehdä oikeita, isoja uhrauksia, jos mä haluan saada mun elämän oikeasti raiteilleen. Ja nyt siellä jotku hermanit ihmettelee, että Sillis, minkä takia sä poistat ne kanavat, miksi sä voi vain jättää niitä pystyyn? Se kiusaus olisi liian suuri alkaa taas käyttää niitä kanavia, jos ne olisi siellä olemassa. Jos mä vaan tiedän, että ne on siellä olemassa ja odottamassa ne kanavat, mä pelkään, että mä en pystyisi ottaa itteni niskasta kiinni ja keskittyä vaan yhteen kanavaan. Tämä on mulla pitkään ollut ongelma, ja mä aion nyt ratkaista sen kertaheitolla kunnolla. Ja mulla ei ole myöskään mitään sitä vastaa, jos joku teistä haluaa reuppia niitä videoita niiltä poistetuilta kanavilta, jos teiltä niitä sattuu löytymään. Mä en vaan voi pitää niitä kanavia pystyssä, koska nytkin te huomaatte, miten vähän mulla tulee sisältöä millekin kanavalle. Jos mä vaan pistän kaiken panostukseni tähän yhteen ainoaseen kanavaan, niin mä uskon, että sitä sisältöäkin tulee paljon johdonmukaisemmin. Mä en voi jatkaa näin, että mun elämä vaan muuttuu sysipaskaksi sen takia, että mä vaan istun koneella päivät pitkät. Katos, kun mä oon monen vuoden ajan lähentynyt päivä päivältä sitä pistettä, että mä masentuisin täysin. Ja ei, mä en oo masentunut vielä. Mutta mä haluan tehdä jotain ennen kuin mä masennun. Mä en myöskään halua, että ihmiset ajattelee, että tää olisi semmonen Voi ei, kamala sillistraama. Öö, internet räjähtää, voi paska. Ei, ei, tää on positiivinen muutos. Tää on mun elämän kannalta helvetin positiivinen asia. Ja mä haluan näyttää sen mun videoilla. Ja tämä ei tosiaan tarkoita sitä, ettenkö mä ois saanut tarpeeksi arvostusta mun animaatioille. Päinvastoin mä oon saanut aivan helvetisti arvostusta niille ja mä oon tosi kiitollinen siitä kaikille katsojille. Mutta mä en vaan voi jatkaa näin. Mä myös haluan pyytää kärsivällisyyttä teiltä, koska mä en pysty lupaamaan alkaako multa silti tulemaan nyt yhtäkkiä kauhealla syötöllä videoita mä luulen, että tämä sopeutuminen tähän uuteen tyyliin saattaa viedä multa pikkasen aikaa. Ja mä käyn muutenkin päivätöissä, joka vie multa hemmetin paljon aikaa ylipäätään. Mut hei, nämä päivätyötkin on jotain sellaista, mikä tulee joskus julkisesti näkyviin. Että odottakaa sitä innolla, mitä se sitten ikinä onkaan. Mä aion nyt mennä elämään elämääni onnellisempana ja itsevarmimpana kuin koskaan. Ja mä aion näyttää sen teille tällä kanavalla. Kiitos, että ymmärrätte. Ja nähdään tulevissa videoissa. Morjes!